8:4. Lauantaina 9 Tuutista tulee Leslie Nielseniä ja täydellistä Nicolette Sheridania, Muista, Suomen pelkokerroin lauantaina 8. Jos vielä kerran, Aleksi, tulet tänne häiritsemään, niin minä pistän perääsi Elektran. Tai no, ehkä ei. Taitaisi Aleksillakin mennä pasmat sekaisin, jos Jennifer Garner kävelisi sisään. Nyt nainen kuitenkin näyttelee palkkatappajaa, joka ei suostukaan tekemään työtä käskettyä. Loistava avaus viikonlopun leffaputkelle. Tässä siis Elektra, joka sisältää voimakkaita kohtauksia, jotka saattavat olla haitallisia lapsille. Asko on sisustanut suomalaisia koteja jo 90 vuotta.